Munuaisilla on monta tehtävää. Ne poistavat kehosta nestettä ja kuona-aineita, säätelevät verenpainetta, ohjaavat punasolujen muodostumista ja tuottavat D-vitamiinia. Supersankari kestää paljon, mutta joskus sekin uupuu. Silloin se tarvitsee sinun apuasi, varsinkin jos munuaisesi eivät toimi kunnolla. Oikeilla elämäntavoilla voit hidastaa vajaatoiminnan etenemistä ja voit itsekin paljon paremmin. Munuaisten vajaatoiminta tai dialyysi ei estä liikkumasta. Päinvastoin. Kun munuaiset eivät toimi kunnolla, fyysinen suorituskyky romahtaa tervettä sohvaperunaa nopeammin. Tartu härkää sarvista tai ota miekka tupesta. Viu ja vau! Liikunta on kehon oma ihmelääke. Kun liikut vähintään 3 kertaa viikossa, lihaskunto ja hapenottokyky paranevat. Niin on helpompi hengittää ja touhuta arjessa. Liikunta pitää painon hallinnassa ja piristää niin kehoa kuin mieltä. Dialyysihoidon aikainen liikunta kiihdyttää aineenvaihduntaa, jolloin neste- ja kuona-aineet poistuvat elimistöstä vauhdikkaammin. Säännöllinen liikunta parantaa lihaskuntoa ja hapenottokykyä. Auttaa painonhallinnassa. Piristää mieltä. Tämä tässä on elimistön supersankari. Ihan oikea supersankari munuainen. Munuais- ja maksaliitto www.munuainen.fi